No niin, kauden 2023 aloitus kyyhkymetällä. Aika varovaisia ne on, kun ei ne lähesty. Tuolla... Tyttö lähti puusta. No niin, aamupassitus alkanut, ei ole video ollut päällä. Pari lintua on nyt kasassa. Nyt tulee. Nyt tulee 1, 2. Missä? Vasemmalta. Onko kaukana? Antaa mennä. Kaukana jo. Tulee. Nyt niitä rupesi lentää. Tulee vasemmalta. Tänne! Nouda! Tule tänne! Tänne päin! Nouda tuota! Hyvä! Jatka vaan! Ei! Hienosti, hyvä! Hyvä! Kiitos! Ai, hyvä poika! Hyvä! No niin. Pitäisi lintu siihen. Hyvä! No niin. Oi. Hyvä. Istu siinä, istu. No niin, se on aamupalan aika ja... Tuolla lentää toinenkin lauta. Tuolla. Istu vaan. Hyvä. Mikä istu? Tulee ihan yli. Mistä? Tuolta? Oikein. Perkele näki mun liikkeen. Nyt tulee oikealta, eikä vasemmalta, auringon suunnalta. Laskeutuu tuolla vittu oksan takana. Hyvä. Istu. Mikä? Istu. Nouda. Mä pistin nykän nouta. Istu. Hyvä, tänne näin. Hyvä poika, hienosti. Tuo tänne. Hieno laukaus. Tänne näin, hyvä. Kiitos. Ai, hienosti. Hyvä. Hyvä, hyvä. Hyvä. Istu siihen. No niin. Istu siihen. Ja mä näen, että lintu tuli tonttiin nätisti. Joo. Tossa. Antti tulee päälle. Täältä menee. Istu. Istu. Hyvä. Niin, nyt on toinen kyyhkyspäivä, perjantai. Hei, tulee. Juho, tulee. Näki. Hei, nyt tulee. Tulee ihan päältä. Nyt olisi pitänyt ampua. Niin oli. Nyt siitä lensi sun päältä nyt. Niin lensi jo, mä huomasin. Nyt tulee yksi yksinäinen. Tulee tänne. Näki mun kasvot tosta verkon ylittä. Lähti vissiin tuolta. Joo, on niitä tässä käynyt semmosia, että ne lentää tuo kaukana. Ja tossakin yksi tuli, niin muuta kun katoin tällään ylöspäin, että mihin se menee. Niin... Ammuva. Mua. Mä Ykä kattoo tota, mikä lensi ylitse. Se näki sen aikaisemmin. Katsotaan, tuleeko se vielä. Nyt tulee vasemmalta. Tuleeko alhaalta?
Onko täältä? Nouda. Tänne. Täällä. Onko siellä lintu? Toinen, kaksi. On päällä, vasen päällä. Joo, joo. Lähti sinne vissiin nytykään. Tänne. Tulee yhden kanssa. Hyvä. Se on hengissä vielä, tää on se mun ampuma. Ota. No tuo tänne. Tänne. Hyvä. Tuo tänne. Menee taas sit tossa keskellä. Tänne. Tuo tänne. Kiitos. Ai hyvä. Ykä, nouda yli. Nouda. Ykä. Tänne päin. Nouda sieltä. Hyvä. Tuo tänne. Hienosti. Hyvä poika. Hyvä. Tuo tänne. Kiitos. Ai hyvä. Hyvä. Niin ja se on 3. kyyhkys ja passipäivä meillä. Kello on jotain vähän 5 jälkeen. Nyt mulla on Koutakin mukana harjoittelemassa passissa oloa ja Ykä on siellä ja Kouta on siellä. Mikäs koira laitetaan noutoon? Marttakin voi noutaa, se on ihan tässä meidän edessä se lintu. Meni jo. Joo, antaa Martan noutaa. Ykä, nouda tuolta. Jos se on juossut tosta johonkin, siinähän on koiralle jälkityö. Hyvä, tuo tänne, tuo. Tänne vaan, tuo tänne, täältä. Täältä ne, hyvä. Tuo tänne, tänne, hyvä. Kiitos. Joo, se on meillä täällä. Mä laitan Ykän noutaa. Ykä tänne. Nouda. Kouta tänne. Hyvä poika, hienosti, hyvä. Tuo tänne isille, tuo. Hyvä. Joo, tuo tänne, hyvä. Kiitos. Ai, hieno poika, hyvä. Lintu löytyi. Koita, nouda. Nyt on 2 koiraa noudossa. Meni sen verran pitkälle. En tiedä mistä se löytyy. Niin katsotaan. Se on ihan väärin täältä nähnyt, niin se putosi ihan siihen mettän rajaan. Hyvä. Ykä, tuo tänne. Hyvä, tuo tänne. Kiitos. Ai, hienosti, hyvä pojat. Mutta se lintu löytyi. No niin, se on 3. passitapahtuma pitkällä. Lintuja ei ihan kauheasti oo. Et meillä on nyt 3 lintua tossa ammuttuna. Mutta rauhallista on ollut siltä osin, jos vertaa aloitusaamuun ja arkoja on linnut. Että ei tarvitse paljon liikettä tai kasvojen paistaa näkyviin. Niin
vaihtaa kyllä suuntaa ja pellolle ovat menossa syömään, lentää aika korkealla tästä ylitte. No niin, ja se on elokuun 19. päivä lauantai ja ollaan tässä Ykän ja Koutan kanssa menossa nyt keskenämme Kyyhkypassiin. Ei ollut kuin yksi lintu puussa ja hirvikärpäsiä. Nouda! Hyvä. Tuo tänne. Tänne näin. Tänne näin. Hyvä. Ykä. Tänne. Kouta, tuo tänne vaan. Nouda. Tänne. Kouta. Tänne, hyvä vai? Tänne näin, hyvä. Tuo tänne. Tänne näin, hyvä. Hyvä poika, hyvä. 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 Kiitos. Ai, hyvä. No niin, hyvä. Ihanasti, hyvä. Hyvä. No niin, nyt on lauantai-illan istuskelut reilu puolessa välissä ja pari lintua on. Lento on täyteen vauhtiin molemmat ammuttuja. Kouta kävi toisen noutamassa. Se tuli kuolleena alas tuohon aika lähelle. Se oli Koutsin lintu. Ykällä olikin vähän haastavampi tuo kauempana haavakko. No niin, se on keskiviikko 24. päivä elokuuta ja yksi kyyhkynen tuli tuohon mäntyyn ja muutamia muita on tässä nähty, mutta alkanut vähän rauhoittua. No niin, tultiin Ykän kanssa haeskelemaan. Taisi pudota yksi lintu jonnekin. Katsotaan löydetäänkö, on kyllä semmoista pusikkoa, että ei hyvä tosikaan. Hyvä, hienosti. Kiitos, ai hyvä. Hyvä. Kouta. Nouda. Kouta, nouda tuota. Ykä tänne. Tänne näin. Istu. Kouta, nouda vaan. Hyvä, tuo tänne vaan, hyvä poika, hienosti, hyvä. Hyvä, tuo tänne vaan, hyvä poika. Tänne, nouda. Tänne. Hyvä. Hienosti, hyvä. Hyvä. Tänne näin. Tuo tänne vaan. Hyvä. Hyvä. Kiitos. Ai, hyvä poika. Hyvä. Hyvä.